katsojat, tervetuloa SAIN-ohjelman mukana Suomen pohjoisimpaan varuskuntaan ja joukko-osastoon, Sodankylän jääkäriprikaatiin. Ja tervetuloa näihin varuskunnan tansseihin myös sodankyläläiset, niin kuntalaiset kuin varuskunnan oma väkikin. Puolustusvoimat viettää tänä vuonna 70-vuotisjuhliaan ja sen kunniaksi aloitamme SAIN-ohjelmasarjan täältä Sodankylästä, sillä myös Sodankylän varuskunnassa on merkkivuosi. Nimittäin tasan 30 vuotta sitten tehtiin päätös tämän varuskunnan rakentamisesta ja tuo päätös oli varsin merkittävä sekä Sodankylälle että Suomen puolustusvoimille. Ja tervetuloa illan isäntä, jääkäriprikaatin komentaja eversti Pentti Karvonen. Vuore ähket. Vuore ähket. Hyvää iltaa. Aivan joka paikassa ei varuskunta ole näin tiiviisti kunnan kyljessä kiinni kuin täällä Sodankylässä, vai kuinka? No ei varmaan, kyllä me ihan kylän kupheessa ollaan samalla kankhaalla ja samalla kuolpanalla. Ja kyllä kunnan isät varmaan paikan ovat viisaasti valinneet, ovat ajatelleet, että mitä lähempänä varuskunnan väki on kylää, niin sitä vilkkaammin meidän palkat menee tuonne kylän kauppoihin ja vilahtaa kunnan verottajan kirstuun. Ja on tietysti meille oikein mukava, että meillä on koululaisilla lyhyet koulumatkat ja työmatkat ihmisillä ja varusmiehillä lyhyt matka iltalomille. No, varusmiehet viesivät tuossa äsken, että teiltä kannattaa kysyä, mistä juontaa juurensa nimitys Pyssykylä? No jo vaan Lapin pojat tietää, mitä tuohon kysymykseen vastataan. Pyssykylä taitaa olla noiden jäämeren kulkijoiden keksimä nimi ja niin kuin lappilaiset sanoo, että se on pakkastalven oravanpoikien keksimä nimitys. Kyllä Sodankylä on meille Sodankylä ja tämä paikka on kahden joen, Jeesiön ja Kitisen yhtymäkohdassa ja molemmissa joissa on hyviä harrisuvantoja. Ja aikaisemmin tässä on ollut vanha saamelaiskylä, jonka nimi on ollut Soavilkil, Harjuskylä. Ja eikö se ole kaunis nimi? Ja meille on hyvä tämä Soavilkil, Sodankylä. Ja ehdotankin, että sodankyläiset muuttaisivat tämän kylän nimeksi, ottaisivat sen käyttöön. Etelän viisas virkamies on sitten vääntänyt tämän Sodankylän, pannut V:n paikalle D:n ja nyt se on sitten ollut Sodankylä. Ja me olemme täällä Sodankylässä nyt sitten tutustumassa, että miten tämä varuskunnan ja kunnan yhteiselo oikein sujuu. Mutta ei sotaväkiaiheesta ohjelmaa, etteikö myös sotilaiden soittamaa musiikkia. Tänä iltana Rovaniemen varuskuntasoittokunta, kapellimestarinaan musiikkimajuri Rauno Haahti. Näiden Lapin laajojen selkosten sotilaallinen tyhjiö huolestutti puolustusvoimiemme johtoa ankarasti 50-luvulla. Rauhanajan joukkojen pääpaino oli etelässä ja Lappi oli lähes kokonaan vailla sinne pysyvästi sijoitettua jalkaväkeä. Sopivaa paikkakuntaa varuskunnalle haravoitiin kaikkialta. Aluksi esillä oli Kittilä, mutta sodankyläläisten aloitteellisuus ja halukkuus Vaasasta siirrettävän pataljoonan sijoittamiseen kallisti vaan nopeasti kunnan puoleen. Varuskunnan rakentaminen alkoi heti ja Lapin jääkäripataljoona pyöräili Sodankylään vuonna 1964. Keskeinen sijainti Lapissa oli merkittävä puolustusvoimille, mutta sitäkin tärkeämpi oma varuskunta oli Sodankylälle. Kunnallisneuvos Akseli Paarman, miksi te sodankyläläiset tämän varuskunnan tänne halusitte? No siinä on kyllä tekijänä se, että aikoinaan oli kirkkoherra Järventaos täällä pappina. Ja sen poika, tämä kenraali Järventaos, niin oli tämän paikan kasvatti. Ja hänellä oli ollut koko elämän ajan ajatuksena, että Lappi ei saisi pitää jatkuvasti tyhjiönä. Tänne olisi saatava sotaväki. Ja kun minä kuulin tämän, että Sodankyläkin on siinä pikkusen noin niin kuin vaalitilalla, niin minä iltakoneeseen pyysin paikan ja tulin tänne Sodankylään ja minä olin valtuuston puheenjohtaja, hän oli kunnallislautakunnan esimiehenä oli Nivanto, entinen Forström.
Ja hän oli keisarivallan aikuinen upseeri. Hän tiesi, mikä vahvuus on pataljonalla ja mitä se aiheuttaa paikkakunnalle. Hän tilasi, kun kuuli tämän asian, hän tilasi aamukoneeseen paikan Helsinkiin ja sanoi, että sinä vallaat takaisin ja lähdetään pääesikuntaan. Ja mentiin sinne sitten ja keskusteltiin siinä sitten. Ja siellä oltiin myötämielisiä Sodankylälle, puolustusministeriä ja pääesikunnan miehet, niin ne oli nähneet, että täällä on erinomaiset maastot. Tänne kyllä voisi sijoittaa ja väestö tuntuu olevan myötämielinen, koska 2 miestä on jo täällä tarjolla. Tulimme Sodankylään ja minä kutsun kiireellisesti valtuuston koolle. Se on 7 päivää kiireellisessä asiassa. Ja siinä valtuusto teki päätöksen ja minä lähetimme nimismies, oli silloin julkinen notari paikkakunnalla. Nimismiehen kautta lähetimme sähkösanomalla valtuuston päätöksen Helsinkiin, että 20 miljoonaa markkaa on myönnetty noin niin kuin kynnysrahaa ja me olemme valmiit vastaanottamaan. Te olitte valtuustossa varsin yksimielisiä halukkuudesta ottaa tämä varuskunta tänne Sodankylään, mutta olivatko kaikki sodankyläläiset yhtä varauksettomia varuskunnan tänne hankkimisesta? Kiistaa tuli vähän sitä nuorisosta, mutta ei pahempaa. Pikkusen moksivat piipulla toisiaan, mutta ei sen pahempaa tullut. Mutta paikkakuntalaiset käsittivät tämän ja varsinkin sellaiset, jotka olivat enemmän olleet tekemisissä, niin ne heti huomasi. Ei se raha eikä se, mikä niiltä saatiin rahana, niin ei se vaikuttanut niin paljon. Kuinka paljon se vaikutti se, että me saimme sitä henkistä koulutettua pääomaa tänne. Ja nämä asettuvat hiljokselle sitä mukaan, kun paikkoja aukasin kunnan eri virastoihin ja paikkakunnan eri virastoihin. Näissä oli hyvää käyttövoimaa näissä rouvissa ja miehet taasen, niin heillä oli taasen omat. Ja kun ne myötämielisesti suhtautuvat meille, ne toi paljon sellaisia niksiä, joita me ei älyttykään. Sodankylän jääkäriprikaati sai siis tukikohtansa keskeltä Lappia. Maanteitse on matkaa Rovaniemelle 130 kilometriä, Kemijärvelle 110, Ivaloon 160 ja Kittiläänkin runsas 80 kilometriä. Sotilaallisen tasapainon kannalta Lappi on jatkuvan mielenkiinnon kohteena, sekä kansallisesti että yhä enemmän myös kansainvälisesti. Kansainvälisesti siksi, että Lapin sijainti puskurina Naton ja Varsovan liiton välissä on tärkeää myös suurvalloille. Oman alueemme puolustaminen, kansainväliset kiistakysymykset sekä sotilasliittoutumien tukikohtajärjestelyt olivat ratkaisevimmat syyt siihen, miksi Suomen oli 60-luvulla täytettävä Lapin tyhjiö, asetettava Lappiin luottamuksen täyttävät pysyvät joukot. Ulkomaalaiset eivät luottaneet meidän puolustukseen. Kun vuonna 1964 tuli Lapin jääkäripataljona Lappiin, niin luottamus parani. Mutta silloinkin vielä Lapin jääkäripataljona oli varustettu polkupyörillä ja se oli traktorivetoinen. Se liikkuvuus oli huono. Mutta kun 80-luvulla tänne siirtyi jääkäriprikaati, siinä oli moderni kenttätykistö. Sillä on panssarintorjuntaohjukset. Sillä on apilaskertasingot, panssarivaunuja, nykyaikainen pioneeri ja viestitekniikka. Niin naapurit ovat nykyisin luottaneet. Sitä todistaa muun muassa se, että viime kesänä meillä kävi hyvin paljon ulkomaalaisia vieraita. Ja palautteet ulkomaisessa lehdistössä ovat olleet myönteiset. Meihin nykyisin luotetaan eikä enää puhuta Lapin tyhjiöstä. Minkälainen paikkakunta Sodankylä on varuskunnan ja prikaatin toimintamahdollisuuksien kannalta? Ei tämmöistä maakunnan tukea missään ole, kun Lapissa on. Mistä johtuneen? Mä olen joskus sitä miettinyt. Ehkä se on sitä, että lappilaiset ovat viime sotien aikana paljon kokeneet. Lappi on poltettu, partisaanit ovat hävittäneet kyliä. Lappilaiset tietävät, mitä on sota ja ovat rehellisiä pasifisteja. He haluavat, että Lapissa säilyy rauha, mutta he tietävät myöskin, että rauhan takuumiehiä tarvitaan. Ei täällä pelkillä julisteilla ei pärjätä, eikä meihin uskota.
Täällä Sodankylässä palvelee vuosittain 2000 varusmiestä ja onnistuin komentamaan tänne lavalle viereeni heidän edustajansa, varusmiestoimikunnan puheenjohtajan, korporaali Harri Närhen. Hei. No hei. Millainen paikka tämä Sodankylä oikein on varusmiehen näkökulmasta? No tämä on kova ja tiukka koulutuspaikka ja itse lappilaisillehan tämä on kotiseutua, mutta niin, jos tulee tuolta etelästä, niin se tietää myös pitkiä lomamatkoja. Kuulin tuossa, että te pojat käytte ahkerasti tuolla kylällä. Mikäs teitä sinne oikein vetää? No niin, nämä Lapin tytöt tänne. No kyllä se yleensä niin tommonen siviilielämän kaipuu myös. Entä miten te voitte viettää vapaa-aikaa täällä varuskunnassa? No meiltä löytyy tältä varuskunta-alueelta löytyy liikuntahalli, uimahalli, elokuvateatteri, 2 sotilaskotia. Toisessa sotilaskodissa löytyy kirjastossa, voi kuunnella myös musiikkia ja varusmiestoimikunta järjestää erilaisia tapahtumia myös. Sitten kerro vielä yksi asia. Mitä tarkoittaa SA-int? Se tarkoittaa Suomen armeijan intendentuuria, eli lyhyesti sanottuna Suomen armeijan omaisuutta. Kiitos sinulle. Kiitos. Hei. Tuota SA-int-leimalla varustettua Suomen armeijan omaisuutta annetaankin Sodankylässä varusmiesten käyttöön paljon enemmän kuin muissa varuskunnissa. Erikoisolot vaativat erikoisvarusteet, lämpimät makuupussit, jalkineet, käsineet ja paljon muuta. Huoltopuolella varustepaljaus näkyy kymmeninä pyykkisäkkeinä, jotka päivittäin vyöryvät pesulaan. Varuskunnan ja kunnan yhteiskäytössä olevassa pesulassa pyöritetään joka viikko reippaat 12 tonnia likapyykkiä. Tämä täysin automaattisesti käsitelty pyykki päätyy sekä varuskuntaan että sairaalaan. No, sulla on vielä eilen illalla ollut kuumenta, että huomissa asti vielä pidetään ainakin tässä. Sodankylän kunnan ja jääkäriprikaatin tärkein yhteistyömuoto onkin kuntaan yhdessä 60-luvulla rakennettu sairaala. Täällä sairaalassa sairastavat sulassa sovussa niin kuntalaiset kuin varusmiehet. No, tämän viikon levätään tässä oman vuoteen omana ja viikonlopuksi vesit pois. Aha, olisi mukavaa. Johtava lääkäri Yrjö Näsi, mitä hyötyä on tästä tälle kunnan terveyskeskukselle ja sairaalalle, että toimitte samoissa tiloissa kuin tämä varuskunta ja varuskuntasairaala? No, minä näkisin, että varuskunta hyötyy tästä enemmän kuin kunnan puoli. Varuskunta saa ostaa kunnan puolelta muutamia toimintoja ja sitten jonkun verran yhteistä päivystystä. Kuinka vilkkaassa käytössä nämä sairaalat ovat? Terveyskeskuksen puolella on potilaskäyntejä noin 25 000 vuodessa ja minä luulen, että tällä puolella on varusmiesten käynnit huomioon ottaen saman verran. Kun nämä sairaalat ovat näin yhdessä, niin onko se edesauttanut sitä, että lääkäreitä on ollut helpompi saada tänne? Jonkun verran. Miten se näkyy? No, täällä on yleensä aina varusmieslääkäreitä 1–2 ja he ovat myös meidän puolella päivystyskäytössä. Varuskunta on suuri työnantaja. Pelkästään siviilihenkilöitä jääkäriprikaati työllistää yli 500. Varuskunnan vaikutuksesta ikärakennekin on Sodankylässä nuorentunut. Lapsiperheitä on paljon ja se on pakottanut kunnan kehittämään ja laajentamaan myös lastenhoito- ja koulupalveluja. Minkälainen merkitys varuskunnalla on ollut Sodankylän kunnalla? Varuskuntahan merkitsee Sodankylässä melkoista taloudellista voimavaraa. Varuskunnan rahavirtojen eli liikevaihdon määrä Sodankylässä ja Lapin aluetaloudessa lähentelee 100 miljoonaa vuositasolla. Varuskunnasta palkkansa saava henkilöstö maksaa kunnan veroista noin 15%. Ja sen ohella täytyy tietysti sanoa, että varuskunnan vaikutus on kohottanut Sodankylän kunnan profiilia, tehnyt Sodankylää ikään kuin tunnetummaksi siitä, mitä se on aikaisemmin ollut. Sanonta Pyssykylä on hyvin kuvaava, sen täällä Intissä käyneet nuoret miehet hyvin mielellään mainitsee. Se tulkitsee sodankyläläistä nykyaikaa, dynaamisuutta ja kehityshakuisuutta. Mitkä ovat täällä kunnan ja varuskunnan suurimmat yhteiset hankkeet? Meillä on hyvinkin laaja yhteistoiminta.
Luettelematta asioita nyt tarkemmin totean, että terveydenhuollon, vapaa-aikatoimen ja varsin laajasti kunnallistekniikan alueella meillä on peräti 10 erilaista yhteistoimintasopimusta, jolla me olemme yhteisin keinoin ja voimin toteuttaneet investointeja ja palveluhankkeita ja saavuttaneet sillä erinomaisen merkittäviä taloudellisten voimavarojen säästöjä aikaan. Suuri varuskunta on melkoinen kuluttaja. Esimerkiksi ruokahankintoihin jääkäriprikaati käyttää vuodessa noin 8 miljoonaa markkaa, josta Lapin lääniin jää puolet. Parempien hintatarjousten takia loput hankinnoista tehdään muualta Suomesta. No niin, me olemme nyt täällä Orajärven kylässä Poroisen Taimo Maijalan alueella ja tässä on huoltopäällikkö Matti Alajärvi. Käyttekö te usein tapaamassa näitä Sodankylän alueen tuottajia? En kovin usein, mutta aina silloin kun on aihetta ja aina on miellyttävää käydä tapaamassa sodankyläläisiä tuottajia. Kuinka paljon Sodankylän varuskunta tekee hankintoja täältä Sodankylästä ja kuinka paljon taas Lapin läänistä? No varsinaisesti elintarvikkeista Sodankylästä hankitaan noin 550 000 markan arvosta. Pääasiassa poronlihaa, porotuotteita, tuoretta leipää, kalaa ja muita juhlapäivien erikoisherkkuja. Lapin läänistä hankitaan noin 4 miljoonan arvosta. Mitäs nuo juhlapäivän herkut sitten on? Ne ovat tenon lohta ja ynnä muuta. Semmoista, jota tulee juhlapäivänä pöytään varuskunnassa. Aimo Maijala, onko nuo teidän porot käyneet kaupaksi tuonne varuskuntaan? Tuolla tuoteelostessa käydessä olen huomannut, että siellä kauppaneuvotteluja tämä Matti on tehnyt johtajan kanssa siellä, niin ilmeisesti niitä on mennyt sinne. Mehän myymme tämän liikkeelle suoraan ja sieltä sitten tämä jälleenmyynti tapahtuu. Jääkäriprikaati harjoittelee koko Lapin alueella. Yhteistoimintaharjoituksissa on aina mukana myös Rovaniemen ilmatorjuntapatteristo ja Lapin lennosto maalikoneineen. Sodankylän tienhoitopiirille ja poliiseille Lapin lennoston harjoitukset Vuojärven maantietukikohdassa tietävät vilkasta ja kiireistä päivää hävittäjien syöksyessä taivaalta tilapäiselle kentälleen. Eversti Pekka Kanninen, kuinka usein te harjoittelette näillä varalaskupaikoilla? No me harjoittelemme näillä joka vuosi useita kertoja. Joskus harjoitukset ovat päivän 2 mittaisia, usein viikon, jopa 2 viikon mittaisia, mutta useaan kertaan joka vuosi. No minkälaista tuollaisella suurella hävittäjällä on laskeutua tällaiselle erämaakentälle tai tällaiselle tienpätkälle? No tällainen varalaskupaikka pituutensa puolesta vastaa kyllä normaalia lentokenttää. Sen sijaan leveys on huomattavasti kapeampi. Ja täältä puuttuvat kaikki ne laskeutumis- ja lähestymislaitteet, jotka normaalikentällä ovat. Tosin tänne voidaan niitä tarvittaessa sijoittaa. Mutta kaiken kaikkiaan laskeutuminen vaatii huomattavasti enemmän keskittymistä ja tarkkuutta kuin normaalikentällä. No Lapin lennostolla on varsin laaja ilmatila valvottavana. Minkälainen ilmatila tämä on valvoa? Ilmatila on todella laaja, lähes puolet Suomen ilmatilasta. Alue on mielenkiintoinen lähinnä sen takia, että ympäristössä molemmat suurvaltaliittoutumat harjoittavat ajoittain vilkastakin lentotoimintaa, joten oman ilmatilan valvominen ja sen käytön ehkäiseminen on tietysti meille tärkeä tehtävä.
Aina kun varuskunnan kasarmit tyhjenevät harjoituksiin, siirtyvät myös vihreitten sisarien liikkuvat sotilaskodit sinne, missä niitä eniten osataan odottaa. Ja niin kiire ei harjoituksessa voi ollakaan, etteikö munkkikahvit maistuisi tauolla niin koulutettaville kuin kouluttajille. Onpa hyviä munkkeja. Jääkäriprikaati kouluttaa reservinsä lappilaisista miehistä. 99% jääkäriprikaatin varusmiehistä valitaan maamme 5 pohjoisimmasta sotilaspiiristä. Se 1% kuulemma on sitten niitä etelän nuorukaisia, joita ei saa pysytettyä Lapista poissa muutoinkaan. Myös varusmiesten kouluttajista kantahenkilökunnasta suurin osa on lappilaisia. Osa jopa vanhempien jalanjäljillä toisen polven varuskuntalaisia. Minä kun olen varttunut täällä varuskunta-alueella, niin minusta oli selvää, että jatkan isäni ammattia. Ja varusmiespalveluksen jälkeen olin töissä tuolla autohallilla siviilityöntekijänä ja sen jälkeen halusin sitten katsoa, että minkälainen ammatti tämä on ja huomasin, että mielenkiintoinen ja haastava ammatti. No toista vaihtoehtoa oikeastaan käynyt mielessäkään siinä mielessä, että isä kun oli sotilasuralla ja oli pitkään päässyt seuraamaan sitä, niin tunsi suurta mielenkiintoa tähän uraan ja molemmat vanhemmat veljeni Jorma ja Markku lähtivät samalle uralle, niin päätin myös itse kokeilla tätä uraa. No, miksi juuri Sodankylää? Mikä tässä paikassa on parempaa kuin jossakin muualla? No Sodankylä oli siinä mielessä ainoalta oikealta vaihtoehdolta tuntuva paikka, koska olin itse kasvanut täällä 17 vuotta ja sitä ennen ja ympäristö ja asukkaat tuntuvat tutuilta, niin tämä jäi ainoaksi oikeaksi vaihtoehdoksi. Onko tämä kouluttajalle mukava varuskunta? Tämä on minun mielestä erittäin hyvä varuskunta täällä, kun on asunut pitkään ja kasvanut ja ennen kuin tänne tuli töihin, niin oppi tuntemaan tämän henkilökunnan ja tuntee tämän alueen hyvin, niin tämä oli minun mielestä erittäin hyvä paikka. Rovaniemen varuskuntasoittokunnan siivittämän viimeisen humpan myötä me jätämme hyvästit Sodankylälle. Toivotamme vielä kerran onnea 30 vuotta jatkuneelle yhteistyölle ja toivomme sille tietysti parhainta mahdollista jatkoa. Ja Puolustusvoimien juhlavuoden merkeissä SAI:n ohjelmasarja jatkaa tasan 4 viikon kuluttua. Silloin tutustumme Puolustusvoimien palveluksessa oleviin naisiin. Naisiin, jotka usein tekevät merkittävää, mutta näkymätöntä työtä tuossa kovin miesvaltaisessa työyhteisössä. Siihen asti, hei! Hei!